mitä otetaan vaali-illalta? No, et ainahan se vähän jännittää, mutta aika rauhallisen seesteisin. Kaikki on niin sanotusti tehty. Minkälainen on ollut loppuhuipennus tähän vaalikampanjon? No, se on ollut tietysti intensiivistä ihan alusta saakka ja nyt on ollut tietysti vähän, sanotaanko, väittely kautta debattipainotteista, varsinkin tämä viimeinen viikko. Mutta kiertäminen on jatkunut ja mieli on pysynyt virkeänä ja on ollut oikeastaan aika kivaa. Niin, minkälaisin mielin äänestämään tultiin? No, oli se ihan mukavaa. Mä en tiedä, saiko mä tuon vaimon taivotettu äänestämään mua, mutta vaalisalaisuus pidetään. Kyllä. Minkälainen vaali-ilta on sitten luvassa? No, varmaan tänä aamulla käytiin nyt hiihtämässä ja tultiin äänestää. Nyt me mennään meidän tiimin kanssa lounaalle ja sitten vähän valmistaudutaan rauhassa vaali-iltaan. Ja katsotaan sitten, mitä se tuo mukanaan. Nyt varmaan tuossa 8 maissa ollaan vähän viisaa. Are you listening? Damn.